olisi Mustalan nimistössä ollut tai jotain, tai se oli mun fiilis. Se oli hyvä se kalinnu. Jostain se oli sellainen siipuimeilla. Ei, siis mulla tässä ei ole joku ikäraho. Kyllä mä kuvittelen, kun olisin tämmöisen aseman päässä. Että sä vedät sen torvi alas ja sitten mä saan sen hyökää sinne istaan. Joo, sitä mä mietin. Sitä on niin vaikea sitten jarruttaa. Mä saan laittaa näin ja pelaa näin. Tätä mä kyllä arvioin. Mä ajattelin, että nämä linjat, mitkä tässä on auki, niin suosii kyllä teeminen aukeaminen ja lähetinen aukeaminen tuohon. Jotenkin musta tuntuu, että mistä hemmetistä mä nyt raavin sen. Ja mä en kyllä ymmärtänyt, miten tää voi olla valmis. Siis mä mukasin sen sit kuitenkin. Aivan. Tässä on. Mä muistan, mutta siis jotenkin siis tuli sellainen asema, että muistan sotilas on puhuva neljässä ja ratsutien kuudessa. Ja... Oliko tämä sitten Siipovin kirjasto? Joo. Siis siitä, joo. Joo, siis sillä oli, kun sä laittaa tämän noin aseman ikään. Se on aivan hauska kirja, kun kirja kerrotaan kuutetuttana. Valkka tai musta pärjää hyvin tässä siilipuolustuksessa ja sitten viimeisellä sivulla paljastetaan. Tässä on siilin kumoa, se oli huikea hyvä kirja, mä tykkäsin siitä. Se oli parhaampi kirja, mutta pitkä aikaa lukenut. Mä se yhtenä kesänä tuossa. Se kirjoittaa se siitä. Oli sitten siis E5, niin no, se olisi kai ollut, mutta jotenkin ei tuntunut, että rahkeet riittää siihen. Mä jotenkin niin ajattelin, että no, hyödyntää jotenkin sitä B-kulta. Siis olihan mun tää idea oli niin siis se. Odotat sä matsin loppuun? Mutta sitten mä jotenkin niin jäin miettiä, että tässä tapahtuu. Mä en tiedä, olisiko sä ollut B-viin varmaan oikeana. Siis ikäänsä katastrofi on ollut, mutta on sekin tietysti jollain tavalla periaatteellinen, niin kuin, että mitä tämmöisessä sitten tapahtuu. Niin kuin, että, mä en oikein, näkyy vähän semmoinen, kun ei tiennyt, niin että onko tämä hyvä vai huono vai mikä tämä on. Niin kuin, että, jotenkin tuntuu, että ehkä tämmöisen sotilauhrauksen voisi tehdä kyllä, niin, mutta että tämä ei nyt ainakaan mikään maailmanloppu olisi, mutta tuon saisi voinut tietysti pelata, jos mä olisin pelannut. Siis se oli, mä ajattelin, että se olisi ollut se, eikö tämä ole kuitenkin siihen pääjatkoon, missä ei ole B3 pelattu, niin yleensä se lähti pelata E3. Mutta tosiaan siellä ei tule yleensä B3. Niin, siellä ei tule B3, että siinä mä oon tuhrannut kyllä aikaa. Niin. Mutta mä luulen, että mun olisi pitänyt jotenkin aikaisemmin pystyä sitten jotenkin tätä. Nythän sä voisit mennä B2, mutta siellä on tietysti omat. No tässä oli tietysti tuo E5 käytös ilmassa, niin kyllä minulla tässä oli F5, mä pohdin pitkään, että missä vaiheessa mä olisin voinut F5 pelata. Niin kuin, että, oikeastaan mulla ei, itse asiassa mä olin niin tämmöisen jatkuun laskenut mukamassa, että sä pelaat näin, ja mä pelaan torni C1-0-0, niin kuin etukäteen, että mä tuun tällaisiin, ei voi ehkä ne anteeksi B4, ratsu D7 ja sitten ratsu D5, mutta sitten ei mun kantti riittänyt tehdä tätä näin, niin kun, siis ajatuksena, että sulla ei ole tällä ratsulla, niin jos sä menet tänne, niin sillä ei ole ratsu C6 jälkeen vaihdot pakotuutu, mutta tämä oli vaan, niin kun, että ei oikein, niin tämä asema mua nyt kiinnosti, että olisiko tämä ollut, että tuossa on noin sotilaat kuitenkin, jotka on niin valmiit pyörimään, niin kun, että varmaan tämä täytyisi tästä. Niin, että siis, mutta sitten jotenkin tähän asemaan mä totesin, että jaa, olisiko tässä ollut sitten joku. Vähän niin, että se tietysti voisi pelata niin kuin, näin ja pyrkii pelaamaan Eevi tässä kohtaa, että lyönyt tänne ja toi jäisi roittumaan, tai ainakin siis se torvi sieltä tämän kasista. Että olisiko tämä voinut olla sitten Ei kyllä usko mennä tilanteeseen. Joo, nyt Eeviä voi pelata varmaan ratsuja. Tässä on puhtahtelee vähän enemmänkin niin kuin Mustalla mun mielestä niin pelattavia jatkoja, niin mä ainakin ajattelin, että ei. Mä voin jakaa mua viestiä, että jos mä olen tämmöistä. Niin. Ei tää tuntuu kuin ihan kestävän sitten kuitenkaan. Että. No, se oli vielä. No sit, sen takia mä olisin tietysti jo mennyt sen lähtiä kolmen siinä pelaamaan, mutta Sehän kyllä komitoika siirto päässä. Niin. Eli videon päässä. No okei, sitten kantti ei riittänyt, niin sitten mä taas siirryin sitten, ajattelin, että okei, että tuli tämän pelaamaan F5-täkin, mä otan siis suoraan. Niin suoraan, mä olin tätä niin pohdin pitkään. Niin, ja sitten, mutta sitten mä ajattelin, että tässä asemassa, mutta mä jäin vaivaamaan tämä siirto, niin kuin, että tämä mua häiritsee, että mä en niin kuin, keksin oikein siis sitä, että okei, mä koska toi roi, ei kun,
aikaiseksi. Niin tammikuussa se oli sitä, mä muuten niin ajattelin, niin kuin, että jos tulee näin ja näin, niin tammikuussa alkoi näyttää suht ikävältä. Toikin roikkuu ja täällä on paljastukset, että se B-viisi olisi tullut alalta siinä kohtaa. Jotta sä voisit tehdä siinä. Ratsu B4 ja ei voi. Niin, siis kun tämä on tässä nyt, niin kuin, että siis mulla olisi pitänyt olla aikaa siihen, että mä olisin saanut ratsun pelattua tänne näin, niin sitten sitä olisi voinut, niin kuin... Kaikista asiat voisi paljon toivoa. Joo, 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 onko se moro? Niin, äh, siis, joo. Onko moro, jos kun lähdet? No, tämä mie kaksotkaan nyt vähän, siis se voi kohdun kaikki, kun näyttää niin kuin ideassa. Teki vielä suorasta E5:stä. Ehkä tämä oli kuitenkin sitten niin kuin...
Ja nyt lähettiin kahden jälkeen varmaan, voitte laittaa mitään. Sitten se olisi ehkä vielä, sitten G4 ja G5, kun yritetään niin pikkuhiljaa, että laittaa. Pitää lähettiin kaksi, se on täällä tarjoa ollut, mutta vauhdikasta. Jos se on joku muu, niin sit niinku tuntuu, että valtio on varaa tulla aika. Mutta onks tää niinku, miten sä ajattelet niinku nää? Siis kumpi näistä on niinku? No se on niinku tapahtumisen esinäkin valkean tyypillisen hyökkäys. Se on hieno peli, jos mä osaan tuosta lähettyä. Voi. Mä voin vähän tuon jäljikentää. Torni, voitko lähettyä? Lohosen tapahtumisen. Ei sen voita, jos oikein. Ei, se on tasapeli. Mä osaan sekin voitottaa, että rakentaa lauerit. Se on se. No, mutta en mä niitä laskenut, kun mä oon yritin sitä kuningashyökkäystä, mä en löytänyt mitenkään siitä. No, sitten mä oon pitänyt katsoa sen, mä oon pitänyt sakata ensin saada kuningatar ja sitten torni ottaa sieltä, että se olisi mulla sulle erittäin hyvä. Joo, varmaan siinä oli sulla voitusmatsia myös, niin kuin mulla, se oli jännä. Joo, se sun B-sotilla, katsotaanpa. Se oli ihan tarkoituksille, että se ei ollut. Mä en laskenut enää mitään loppupeliä siinä, vaan että mä saan siitä aktiivihyöä ideana siitä, että se ei suosittu. Eikä sitten tiedä, jos taas ottaa se vaan daamilla F5, että mitä se on tehty. Sekin on se taas D2. Kyllä oli jännä mun mielestä.